Voi voi voi, kun ei idä vielä nurmikko. Ette työ vielä sitä pääse syömään. Mitä? Ahistaako, kun ei pääse nurmikkoa syömään? Se oli jo ihan innoissaan. Se ajatteli, että nurkan takana ruoho on vihreämpää, mutta ei ollut. Come on! Ei siellä ole kauhean kalliita autoja. Tänään haravoidaan, kylvetään, jyrätään. Huomenna se itää ja ylihuomenna se leikataan. Se on kuin kova työtahti, niin näin se menee. Onko tää kahvitauko? On! Sulla on oikein hiki. No kun mä teen töitä. En mä kehuskella halua, mutta kun menee luontoon.fi kautta kansallispuisto. Siis aivan makeita. Kyllä, näinhän on. Emme tunnista teidän aamuja. Että on niinku sellaisia tuntemattomia helmiä. Oot se toi karvonen tossa keskellä. Joo, se on minä. Seuraava tehtävä, haetaan tolppa tuntemasta. Kävijäkyselytolppa. Niin. Vieraskirja tai joku kävelykyselijä. Mikä? Vieraskirja, kyselytolppa. Joo, sen voi käydä. Laatikkotolppa pois. Haetaan rinkka talolta. Kävellään tunturissa, haetaan tolppa paloiksi ja rahataan se pois. Ei oo enää. Mikä täällä on rajoitus? Täysiä. Ei tää kuule täysin. No niin, let's haetaan se pylväs nyt. Let's vapaaehtoistyö. Paluu huipulle. There is the box and the pole. Let's destroy it! It is very dangerous, so we must deal with it. Selvä. Sen piti olla 3 metriä. Se on 3 metriä, I swear. Mä kävin just kylmässä suihkussa, niin siksi on tämmönen. Yes! Yes. Vaarallinen vihollinen taltutettu. Oh no! I wanna play a game. Luu tuli vastaan. Se tulee kyllä meidän mukaan, että siellä on joku vanha vieraskirjalauta nyt. Hyvin paketoitu savottaan. Hyvin mahtuu. Ensimmäinen kerta, kun tullaan tekemään tihutöitä, ei haluaakaan tänne tunturiin. Vieraskirja, postilaatikko ja tolppa. Pitänyt kuulemaan jo 15 vuotta poistaa täältä huipulta, niin nyt myös käveltiin tänne palkaskerron huipulle. Ja tuhottiin se. Käveltiin palkaskerron huipulle ja tuhottiin se. Tää oli ennen 4 kilometriä korkea ja nyt vähän tämmönen pienempi. No niin, lähdetään alas. Hei. Heippa! Noniin. Tämä suoritettu. Mahtavaa, kiitoksia. Se oli kyllä hienoa. Olkaa hyvä. Nyt pitää syödä läskisoussia ennen kuin voidaan siirtyä tekemään lisää tekemään. Mutta tämä on itse asiassa tämmöinen, mikä... Me ollaan hotellipallaksessa. Kaikki on kiinni.
Jostain syystä. Siis tässä on nämä mun vanhat vaelluskamppeet. Niin tästä se kaikki lähti. Mä pistin ton selkeä valitin, kun sattuu vähän joka paikkaan. Ja tuossa Anne keitti kahvia ja mä sanoin, että se on pahaa. Ja... siis tuossa vanha hotellipallas. Kyllä. Täällä ollaan vanhan Pallas-hotellin raunioilla. Se mitä siitä on jäljellä, kun saksalaiset Lapisodassa perääntymisessä jäljiltä räjäyttivät tämän koko komeuden täältä. Vanha funkkistyylinen hotelli. Se on nyt ihan tuhannen paloina täällä pitkin Pallaksen maisemia tässä kohtaa. Mitä? Miksi sä hymyilet minun vlogkailulla? Joo. Päivän hommat tehty. Mitä mökä? Mökä. Relaamaan vai? Hyvä mökkyy. Kui? Silleen niin teki. I love you. Mishka, I love you. Ei kiusata enempää. Nyt kriitti. Laita nauha. Noniin. Meillä on tässä ulkopuolella tämmönen söpöliini. Kärppäkös sä oot? Vähän kankee kaveri. Tota. Menkö sinne? Päivän raskaat työt tehty. Pysy aina tuollaisena kuin nolet. Yeah. Nolet. Mä oon jossain kohtaa hoksasin, että uskomattoman tommosen, että mikä tää on beatboxi, että pese puhtaaksi pyykit. Niin paljon räkää. Vielä mä vaan kuulun.